Terve ja tervetuloa 6. osaan bussin rakentamisesta asuntoautoksi. Joulu on tullut. Kävin tuossa aamulla postissa mutkan, niin sieltä tuli useampi paketti. En ole yhtään vielä näistä avannut. Niin katsotaan mitä näistä löytyy ja aletaan sen jälkeen tekemään näille jotain asennushommia. Tämä ensimmäinen ei nyt ihan kauheasti jätä arvailujen varaan. Eli tämä on klassinen uppopumppu. Tämän loppusijoituspaikka on tässä alla olevassa jätevesisäiliössä. Eli sitten kun harmaa vesi tulee täyteen, niin sitten otetaan ja lyödään tämä tulille. Tuolta tulee letku sitten tuosta kannesta läpi ja sieltä saadaan tyhjennettyä harmaa vedet pois sopivaan kaivoon, mikä nyt sattuu siinä kohtaa olemaan. Tää oli semmonen, että tätä mä joudun miettimään tosi pitkään, mutta tää menee sitten verkkovirrasta 24 volttista semmoista versiota en löytänyt, joka olisi sopinut omiin spekseihin. Mut toisaalta verkkovirtaa asennettavia on niin paljon, että nämä on aika edullisia, niin lopputulos ihan ok. No sitten katsotaan mitä täällä on. Pumppuhan se löytyy täältäkin. Eli tää on sitten puolestaan septitankin pumppu. Tuohon tulee reilun kokoinen putki, joka ujutetaan siitä kannesta läpi ja sitten se vetää sen sieltä tavarat sisälle. Sitten se pilkkoo ne täällä on silppuri ja sitten oletettavasti se työntää ne tästä letkusta ulos. Ja taas meillä on sitten mahdollisuus tyhjentää säiliö halutessamme. Nyt tällä kertaa osui oikea, eli mä oon tilannut tämän jo viime viikolla, mutta silloin tuli 12 voltin versio. Laitoin sähköpostia perään, niin lähettivät samana päivänä tämän uuden tilalle ja pyysivät sitten palauttamaan sen väärän. Tämä oli erinomaisen hyvää palvelua akkutehossa. Kiitoksia vaan heille. Sitten meillä on vielä kolmas avaamaton. Täällä on sitten tämän näköisiä vöipeleitä. Meillä on 2 eri mittasta ja nämä on tankkeihin tulevat mittarit, anturit, jotka kertovat, että paljonko siellä on siellä tankissa tavaraa. Nämä on eri korkuiset, koska tankit on eri mittaiset. Eli tämän kun asentaa tuohon kanteen, niin sinne jää pikkusen tyhjää tonne pohjalle, mutta se nyt ei niinkään haittaa. Tärkeintä on se, että tietää milloin se lähestyy täyteen. Sitten on vastaavanlainen puhtaalle vedelle. Asennuslaipat ja sitten itse mittarit. Mä otin tämmöiset valkopohjaiset mittarit, nämä on todennäköisesti helpompi lukea sitten kauempaakin. Näissä on sillä tavalla, että näissä on 2 samanlaista keskenään. Ei löytynyt harmaa vedelle ja tuolle septille erikseen, niin nämä täytyy sitten vaan merkitä jotenkin, että tietää kumpi on kumpi, mutta siihen varmaan oppii aika pian. Nämä tulee sisälle autoon, niin näistä sitten näkee, milloin tarvii käydä tyhjennyspaikalla. Eikä siinä vielä kaikki. Eilen kävin hakemassa tommosen isomman laatikon. Täällä on esimerkiksi tää letku. Tää on aika jämptiä tavaraa. Tää on tarkoitettu septiaineille, niin tää on sitten semmoista, että tästä ei tule hajut eikä mitkään läpi, mutta tää on aika jäykkää taittaa sitten rullalle. Mutta eiköhän tää tonne säiliöiden väliin ihan hyvin mene. Ja viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, tämmönen valtava iso paketti. Täällä on sitten diesel-lämmitin. Mä en vielä lähde purkamaan tätä, koska tälle ei ole vielä paikkaa tuolla autossa, mutta tää lähtee sitten tonne ruumaan siinä vaiheessa, kun lämmitysjärjestelmä on siinä pisteessä, että sitä voi alkaa rakentaa kassaan. Tämmösiä tuli
Lähdetään varmaan seuraavaksi sitten asentelemaan niitä paikalleen ja sen jälkeen käydään sitten vielä kierros tuolla auton sisällä, että mitä siellä on tapahtunut viime kerran jälkeen. No siinähän meni sitten heti muutama päivä ennen kuin päästiin jatkamaan. Muistikortti otti ja korruptoitu, että sieltä sain tavarat talteen, mutta sinne ei pystynyt enää kirjoittamaan uudestaan. Eikä joka päivä ole kulkua kaupungille, niin sain vaihdettua vasta tänään sen. Mut aletaan nyt tekemään tätä asennushommaa. Ihan ensimmäisenä mä ajattelin sovittaa tämän tankin vaan tonne paikalleen. Mallata siihen, että mihin kohtaan tulee luukut sun muut. Tässä jää kumminkin tähän päälle tosi hyvää säilytystilaa sitten, kun laittaa fiksusti kaikki nuo kilkkeet, mitkä siihen päälle tulee. Katsotaan miten tää onnistuu. Näin nopeasti ne suunnitelmat sitten muuttuu. Jos tarkastusluukut sun muut laittaa tonne ihan keskelle, niin eihän tähän pääse millään käsiksi. Tässä on pakko urrata jonkun verran nyt säilytystilaa sille, että laittaa tähän etupäähän ne luukut ja kytkennät ihan vaan sillä, että ne pystyy sitten tarkastamaan ja tarvittaessa huoltamaan. Mut ei se mitään. Tonne toiseen päähän jää sitten kumminkin ihan hyvä hylly vielä, minkä päälle voi kasata jotakin, jos tulee semmoista litteitä kampetta, mikä mahtuu siihen päälle. Lähdetään seuraavaksi katsoa, että mitä tähän on tulossa. Eli siinä on olennaisimmat. Pumpulle ulostulolettu ja sitten anturi, joka tulee tällä laitolla kiinni. Tarkastusluukku, josta saa paitsi tavarat sisälle, niin voi sitten myöhemmin käydä katsomassa, että onko siellä kaikki kunnossa. Sovitellaan näitä paikalleen seuraavaksi. No niin, katsotaanpa sitten miten kävi. Tää ei ole ihan suora tää kansi tässä, mikä tarkoittaa sitä, että tää todennäköisesti sitten kun tähän laittaa ruuvit, niin tää vettää vähän tätä vielä eri muotoon. Kyllä tämän pitäisi tähän ihan sopia. Tonne kun laittaa hyvät tiivisteliimat väliin vielä, niin ehkä siellä pysyy isommat hajutkin sitten pois. Vähän siistin noita reunoja vielä. Sitten meillä on nämä asennusruuvit. 15 mm pitkiä. Ne menee suoraan läpi tosta nää. Nää ei käy tähän. Ei olla isompia. Mut sitten toisaalta jos laittaa kovin pitkiä, niin sitten ne tulee tosta luukusta läpi. Sehän kyllä taida olla niin paljon väliä. Katsotaanpa löytyisikö vähän eri mittaisia. Otetaan tuolta taas. Vähän mä oon ollut miettinyt niin pitkälle, että tää pitää ruuvatakin kiinni. No jäisi tuohon, mutta niistä tulee kyllä aika pitkästi sitten tuolta läpi. Sitten kun tässä tää ei ole täyskierteinen, niin se ei ole ihan optimaalinen tuohon. Katsotaan mitä täällä pussissa on. Täällä on nimittäin aika jämptiin paksusta tavaraa, mutta nääkin on. Näissäkään ei ole täyttä kierrettä missään. Tarviiko olla? Katsotaanpas, jos otetaan tämmönen ja se tulisi tosta läpi, niin
Ja siitä jää ihan hyvin kiertä. Tää on kumminkin ainakin 10 milliä paksua tavaraa. Kai tässä vähiten huono vaihtoehto tälle kohtaa on se, että tekee koeporauksen ja katsoo, että mitä tapahtuu. Laittaa sen kiinni tuohon. No kyllä se siihen ainakin tosi jämptisti istuu. Jos tän ruuvaa tuosta vaan kiinni ja laittaa liimaa väliin, niin kyllä se sillä pitäisi saada asentua. Tähän tapahtuu, kun tän ottaa pois. Taitaa se tarttua vielä uudestaan. Liimataan ja katsotaan miten käy. Tietenkin tässä voisi vielä olla hyvä, jos olisi semmoset jäykistepalat tonne alle, jotka pitäisi tämän kannen suorana, ettei siinä käy niin, että se vääntää tämän rungon silleen, että tää ei mene sitten kiinni enää tää luukku. Ehkä sitä voi kokeilla ensin ruuveilla, miten se toimii, ja liimata vasta sitten. Ainakin vielä se pelittää just niin kuin pitäisi. Jos tuo tiiviste ei ole riittävästi, niin sitten siihen pitää vaan keksiä vähän tukea. Ja me laitetaan tämä kiinni. Noniin. Ei ole mennyt insinööriopinnot hukkaan, kun osasi jopa laskea montako ruuvia tähän tarvitaan. Sitten kun tuohon asettunut tuo liima, niin sitten täytyy nämä reunat vielä tiivistää erikseen, mutta se on sitten myöhempiä aikojen juttu, koska jos mä alan tiivistää niitä nyt, niin sitten mä en voi jatkaa tässä minkään tekemistä. Mä tuhoan vaan ne reunat siitä sitten, kun lämin niitä kuitenkin koko aika jollakin. Siis sitäpä roiskeet ja lähdetään kattoo saadaanko tuo laippo paikalle. No sitten tää laippo. Tää on siis sitä varten, että tähän tulee kiinnittää syvyysanturi. Ja mä ajattelin, että se tulee tänne aika keskelle. Tää on pikkusen notkollaan tämä kohta tästä tankista muutenkin, niin jos tuohon laittaa anturin, niin se yltää mahdollisimman pitkälle. Nyt kun meillä on tämmönen loistavasti asennettu luukku, me voidaan mallata, että tää mahtuu tännekin ihan hyvin, siihen jää vielä varaa. Se, että jos tänne alapäähän jää pikkusen ilmaa, niin se ei oikeastaan haittaa, että siellä nyt sitten jonkun verran lilluu vettä ilmaa, että mittari reagoi mitenkään, mutta sillä ei ole yhtään mitään väliä elämälle. Tehdään tälle vähän sama homma kuin luukullekin, eli merkitään paikka, tehdään reikä ja lähdetään sitten asentelemaan. Tämähän kannattaa meidän laittaa tänne vähän niin kuin vasemmalle puolelle, koska sieltä lähtee sitten kumminkin tonne bussin keulaa kohti nuo anturin johot. Tällehän tarvii tehdä ton kokoinen reikä, niin siitä sitten tämä menee läpi. Eikä niin. Mitataan vielä varmuuden vuoksi. Ohjeessa sanottiin, että 57 milliä. Tuo näyttää vielä 7, mutta koska meillä on työntömitta näinkin kaukana, niin kyllä. Tää on just hyvä. Ton mukaan me se tehdään. Se oli oikeesti 55 milliä, mutta ei anneta se haittaa. Nyt tässä vaiheessa meidän kannattaa vielä vähän katsoa sitten sitä, että tänne tulee viemäriputket
Yksi tulee tuolta suunnasta suihkulta ja toinen tulee tuolta keittiöltä, niin jos tää on tässä, niin se ei haittaa kumpaakaan. Sitten laipan ohjeessa sanottiin, että pitää vielä porata tälle nämä ruuvinreijätkin valmiiksi. Tapahtuu varmaan helpoiten sillä, että laittaa ton tohon hollille ja poraa sitten suoraan noitten mukaan. Haetaan poraa terä. Nämä muistikorttiongelmista ei ole ihan täysin päästy. Porasin ne reijät tossa ja totesin sitten, että kamera ei ole nauhoittanut. Ei se haittaa. Laipan asennusohjeessa tuli semmonen vihje, että kun tätä asentaa, niin ihan ensimmäisenä laitetaan tää pohjalevy kiinni tänne yhdellä ruuvilla löysästi. Niin se ei pääse puttoon. Nyt se pujotetaan tonne sisäpuolelle. Ja nyt kun sen laittaa tästä sitten toisella ruuvilla kiinni tuolta sisäpuolelta, niin ei pitäisi olla missään välissä vaaraa puottaa se. Mutta mä oon tehnyt niin tiukat nämä reijät. Ohjeessa sanottiin 5,2 milliä ja mä teen 5 milliä. Mulla on kuitenkin tuo luukku, mistä mä pääsen tänne toiselta puolen käsiksi, niin mä teen tämmösen päällikkötason ratkaisun, että tää on vaan helpompi tehdä näin, että pujottaa nää tuosta ja laittaa sitten ton alle ton laipan tuolta sisäkautta. Nyt kun me tuodaan tämä täällä tarjolle tuohon ja noin se on kiinni. Sieltä se ottaa. Nyt siinä on tiivisten välissä pohjalevy. Kyllähän tällä pitäisi mennä. Yksi ei taho istua nyt. On se pirullinen väärille kierteille. Siellä saattaa olla kierteet nyt mennyt. No. Se on elämä. Joo, se pyörii tyhjää molempiin suuntiin. Katsotaan saisiko se sieltä vielä pois. Ahaa. Se meni hienosti. Se oli niin paljon väärällä kierteellä, että se katkesi. Lähtisiköhän tuo loppu tuolta vielä, jos kokeilisi. Jos sais sen pyöriteltyä pois sen jämän sieltä, niin jos ei mitään muuta, niin aina on se mahdollisuus, että siihen voi laittaa tilalle pultin ja mutterin sitten. Sieltä se tuli ja kyllä tässä on kierteet niin paljon entiset, että tää tarvii uuden pultin. Kokeillaan nyt vielä tuurilla, että menisikö tuo sinne uudestaan. Joo, kyllä siinä käy niin, että se ei sinne enää tarraa.
etsitään varastoista joku pikkusta pienempi pultti ja mutteri siihen alle ja työnnetään ne tuosta läpi. Sieltä löytyi miljoonalaatikosta tommonen, olisiko tää milliä pienempi. Tuosta pyöritetään se ensin alulle. Sen pitäisi mennä tuolta läpi. Läpi pyöritetään provasti. Noin. Sitten laitetaan sinne vastaan. Tää se on hienoa hommaa, jos ei ole sitä luukkua. Laitetaan sinne vastaan mutteri tuolta. Katsotaan, ottaisiko ne toisiinsa kiinni. Komiasti. Tää on sille vähän vielä tiukempi kiristys, niin kyllä nyt pysyy. Se on siinä. Sitten sinne voi ruuvata sitä anturin, paitsi että tässä tuli mukana jotain tiivisteitä. Tutkitaanpa asiaa vielä siltä kantilta. Tässä tää ois. Tässä tuli mukaan 2 tiivistettä, jotka on melkein samanlaista, mutta ei kuitenkaan. Jostain syystä mä tämän isomman tänne haluan laittaa. No siihen se aika hyvin istahtaa. Kokeillaan miten tää menee. Siihen se aika näppärästi istahtaa. Pitää kiristää vielä. Siellä se nyt ois. Ei edes hirveän kaukana pohjasta. Jatketaan sitten tuosta pumpun asennuksesta. Mulla oli ajatus siinä, että se menee tuolta sisälle, siihen tulee letkun ja johdonreiät tähän ja se on siinä. Mä vilikasin vähän ohjekirjaa tän uimurin kun jättää ja se ei taida näkyä. Tän uimurin kun jättää tähän ylös tähän tellinkiinsa, niin silloin tää menee päälle kytkimestä ja sammuu kytkimestä. Siinä ei ole erillistä katkaisua silleen, että paljonko siellä on nestettä pohjalla. Ja sitten siihen tuli tämmönen liitospala, johon on tarkoitus sitten kytkeä se letku kiinni. Mä en ole vielä mallannut, että minkä kokoinen letku sopii mihinkin, mutta tähän pitäisi mennä tuo 2-vitonen ja no en tiedä, saattaa se mennä jopa tuo. Tähän se ainakin menee. Laitetaan tää paikalleen. Noin. Sitten lähdetään mallaamaan. Et jos se tulisi tuosta ulos. Sitten siitä on lyhyt matka viiä se tonne ulkopuolelle autoa ja tyhjentää se säiliö siitä. Ei siinä taida olla sen kummempaa, kun lähdetään tekemään sille reikään. Jos se on tuossa, niin se on sitten helppo huoltaa tuolta kautta. Tosta me otetaan letku ulos. Katsotaan miten käy. Siitä jäi kunnon kihaa. Nyt alkas mennä.
Kokeillaanpa sitten veistää tuo jollain muulla kuin poralla tai mattoveitsillä. Voin kertoa, että mattoveitsi nimittäin katkee, tai katkoteräveitsi varmaan oikealta nimeltään. Tällä jos ottaa täältä ensimmäisenä nuo ryysteet pois. Ja pikkusen tuosta levennetään. Kartioporassa on nimensä veroisesti, se on kartio. Toisin sanoen se ei tee tasalevyistä reikää, vaan se on täältä laajempi kuin tuolta pohjan puolelta. Mutta siitä se nyt menisi läpi ihan nätisti. Sitten se pitää vaan ottaa ja kytkeä tonne pumppuun tuolla ja laittaa siihen klemmari sille, että se pysyy paikallaan. Ja se myöskin pitää tätä pumppua jonkun verran sitten pystyssä. Se on hyvä. Sitten me tehdään semmonen temppu, josta sanon heti kärkeen, että älkää tehkö kotona. Tälleen ei saa tehdä, mutta me otetaan tästä pumpusta töpseli pois. Ja sitten me pujotetaan tää letku sieltä kannesta läpi. Tää menee sitten kytkenterasiaan, josta sitä ohjaillaan, että milloin se on päällä ja milloin se on pois päältä. Tuonkin me tarvitaan sopiva poran terä. Tuo saattaa riittää. Kokeillaan. Jos ei riitä, niin sitten kartioporalla loput. Nythän tässä laitteessa on sillä tavalla, että sähköt tulee tuolta ja letku tulee tuolta, niin sehän tarkoittaa sitä, että jos me laitetaan sähköjen reikä suunnilleen tohon noin, niin sitten se istuu siihen aika hyvin. Ehkä tää on parempi kumminkin vielä katsoa vähän tarkemmin, kun kerran mahdollisuudet on. Letku menee tuosta. Silloin jos sen laittaa tuohon noin, kyllä sen sähköjohto tuosta tulee silloin ulos. Joo. Otetaan pumppu alta, ettei porata siitä. No. Se ei ole paljosta kiinni. Jos tuota ihan pikkusen laajentaa. Sitä kannattaa laajentaa tuolta alapuolelta sillä kartioperolla. Tää on tommonen pienempi, niin se menee vähän pienemmin pykään. Noin. Noin se tulee sieltä läpi. Semmonen homma. Sitten kai se ei ole muuta kuin kiristellä klemmari tuohon pumppuun kiinni. Laittaa se letku ja sitten vettää tuo johto sieltä kokonaan läpi. Enpä vielä tämmönen kokeilu. Mitkäs näitten kokosuhteet oli? Tuo se menee ihan heittämällä, mutta tonne se ei kyllä enää ole. Tää pikkusen rajoittaa virtausta, jos laittaa tämmöisen vähän ohkaisemman letkun, mutta mä luulen, että se ei haittaa mitään tässä hommassa. Sieltä ihan riittävästi tulee. Tässä on 540 litraa maksimissaan, mikä pitää saada pois, niin se ei montaa minuuttia tämmöisellä vehkeellä ota. Hyvä. Noin. Sitten me otetaan se klemmari. Nyt
tää on sitten vähän tämmönen gynekologinen paperi, että tän saa tehdä tästä luukun läpi. Tästäkään ei lähde tää kansi helposti pois, pitää varaa nojaamasta siihen. Tämä tänne. Ylimääräinen johto pois tieltä. Se yrittää jäädä kiinni. Se yrittää jäädä, kun se on ihan oikein. Tää menee ensin tästä. Sitten tää klemmari pitää pujottaa tuonne. Klemmari pitää pujottaa tässä välissä tuonne. On tää liian pieni. Tän pitäisi olla 2/5 putkeen. Menee se siihen. Noin. Ja sitten vie se tuonne lähölle. Noniin. Sitten se ei ole muuta kuin kiristellä paikalla. Sillä. Tää on nyt siinä pisteessä tää homma, että vähän tiivistettä noihin, vähän tiivistettä tähän. Sitten se on tämän osalta kansi kiinni, omaiset on nähnyt. Täällä sisällä sitten on tullut sen verran uudistuksia, että täällä on aikamoinen määrä eristeitä lisätty varsinkin tänne taakse. Katosta on ensimmäiset saumat jo teipattu, eli siellä on höyrysulku niin valmiina, että siihen voi laittaa seuraavaksi jo kattolaudat päälle. Sitten me tutkittiin noita takkaa löytyviä noita valoja, joista mä oon joskus aiemmin sanonut, että niiden olisi tarkoitus jäädä saavutettaviin sille, että ne voi vaihtaa. Kävi ilmi, että ne on LED-valot. Toisin sanoen niiden odotettu elinikä on huomattavasti pidempi kuin tämän auton. Mutta kyllä mä sinne silti ajattelin tehdä jonkinnäköiset kaapit, että jos sinne tarvii välttämättä päästä, niin sinne pääsee, että en vala niitä uretaaniin. Sitten jos me katsotaan vähän tänne edemmäksi, täälläkin on iso osa seinästä jo eristetty, siitä puuttuu yksi kerros vielä päältä. Ja sitten nuo putket tossa, no ne on valkoiset, mutta se johtuu vaan siitä, että ne on eristetty, ne on oikeasti ihan vaan kupariputkea. Ne tulee tuolta ilmalämpöpumpun sisäyksikön paikalta ja ne menee tonne ruumaan. Sen näkee tossa sitten, miltä ne näyttää ruumassa. Eli siellä on vähän ekstraa silleen, että sen saa sitten asennettua sen kokonaisuuden helposti. Mieluummin vähän liikaa, sanoo mulle se putkien toimittaja, että siinä ei tarvi niin paljon säästellä. Ja sitten tosiaan ne putket, ne tulee tuolta. Ne menee tuosta vessaan ikkunan alta. Tännekin on tehty eristeitä lisää. Ja sitten ne päätyy lopulta tonne just keittiön puolelle. Ilmalämpöpumppuhan oli alun perin tarkoitus laittaa tähän väliseinälle osoittamaan tonne keulaa kohti. Mutta kävi ilmi, että se on ihan liian leviä. Et jos tähän haluaa sekä oven että ilmalämpöpumpun, niin sitten pitää tehdä tonne pussin sivuseinään reikä ja laajentaa sitä sen verran, että se mahtuisi sinne. Mä päädyin siihen, että mä mieluummin hankin oven ja sitten mä laitan se ilmalämpöpumpun tuohon astiapesukoneen yläpuolelle. Sinne on jo tuommoinen kehikko tehtynä. Tuohon kun laittaa seinälevyn, niin siihen saa sitten sen pumpun asennettua sen sisäyksikön nimenomaan. Sieltä tulee myöskin sisäyksikölle sitten tuo johto, joka tuo sille sekä sähköä että ohjausdataa tuolta ulkoyksiköltä. Ja sama varmaan toisinpäin, en ole ihan varma, kumpi johtaa kumpaa. Tuo sininen letku tossa on ton käyttövesiputken suojaputkea, mutta se on menossa kondenssivedelle sitä ilmalämpöpumppua varten. Ja sitten varsinaisia käyttövesiputkia, niin niitä tulee sitten tuolta noin tuohon keittiön lattian läpi tonne vessan kaapille. Tuosta tulee sitten haartus myöskin vessanpöntölle, niin sen puolen vesihommat on sillä selvät. Sitten mitä muuta uutta täällä on, niin siellä on ensimmäinen seinälevy paikallaan. Mulla oli
loistava apuri, joka tykkäsi siitä, että sai laittaa noita saumoja umpeen hopeateipillä, alumiiniteipillä, mitä tuo nyt on tossa. Kuitenkin, niin koska tässä oli valmiina kaikki muu, niin se höyryn suljettiin sitten, höyryn sulku eristettiin, mikäli on se termi. Ja sitten mä ihan kokeilun nimissä tein siihen tuommoisesta 9-millisestä vaneerista ensimmäisen seinälevynkin paikalle. Viimeistään tuossa kohtaa huomaa, että täällä ei ihan niin valtavan suoria kulmia ole. Eikä ihan kaikki koulauksetkaan ole täysin tasalla keskenään. Mutta ihan hyvin se siihen menee. Mä luulen, että mä oon itse ainoa, joka huomaa yhtään mitään. Se, mistä tuo ilmalämpöpumpun kotelo tai tuo sijoituspaikka alun perin lähti, on se, että kun tuolla menee ylhäällä tuo ilmanvaihtokanava, siitä on tarkoitus vettää liesituulettimelle asti tuo putkikanava, miksi sitä nyt sitten pitääkin sanoa. Ja koska mä en halunnut jättää sitä näkyviin, niin sille tuli tommonen kotelointi, ja mä tein koteloinnista sen kokoisen, että sinne mahtuu sitten myöskin se sisäyksikkö parkkiin siihen. Sitten tänne on tullut vähän lisää lattiaa. Mä oon yksi kerrallaan laittanut näitä lattiavanereita tänne sivuille. Pelännyt joka kerta sitä, että alkaa ahistaa, kun ei enää pääse ruuman kautta kulkemaan tonne ulos. Mutta ihan hyvin se on mennyt. Sitten kun ne on muutaman päivän siinä ollut, niin sitten mä oon uskaltanut liimata ne kiinni ja luottaa siihen, että kyllä ne voi siinä. Kyllä ne menee. Lisäksi lattia on eristetty vähän pitemmälle. Mä oon tehnyt tähän keittiön kohdalle käytännössä nyt sekä seinät että lattiat sitä pistettä vaille, että siihen laittaa teippaukset saumoihin ja levyn päälle, niin tähän voi seuraavaksi sitten alkaa jo harkita sitä itse keittiökalustusta. Totta kai jollainhan nämä pitää pinnottaa, ei tätä ehkä tämmöiselle vaneerille voi jättää kuitenkaan tätä pintaa. Että mä luulen, että kun tässä on vähän epätasaisuuksia ja ruuvinreikiä ja kaikkea, niin siihen ehkä kannattaa laittaa maalaustapetti ensin ja sitten sen päälle vasta maali. Tuo ikkuna on saanut kokonaan jo kehykset. Sen ympärillä on kaikki eristeet valmiina. Ja sitten täällä on myöskin keittiössä on käytännössä kaikki pistorasiat valmiina. Nuo on uunille ja hellalle. Tuossa on ihan seinäpistorasia ja tuolla ylhäällä on sitten jääkaapille menevä. Ja ne kaikki tulee sitten tuonne laitaan, mistä tulee nuo sähköputket ulos seinästä. Eli siihen yläpuolelle tulee sitten sulaketaulu ja sen kautta kulkee kaikki 230 volttinen pussissa. En ole vielä päättänyt, kulkeeko kaikki 12 volttinenkin, sen näkee sitten, kun tekee tarkemman sähkösuunnitelman. Ja tänne on sitten tullut akkupaketti. Ja mäpä hyppään tonne alakertaan ja kerron vähän, mitä sen kanssa kävi tuossa joku aika sitten. Sitten kattokaa, mulla on ihan loistava oppitunti siitä, miten sähköjä kytketään. Tässä on 12 kennoa. Nämä on 2 volttia kappale. Ja nämä on laitettu sarjaan silleen, että tuolta inverteriä lähimmästä nurkasta, niin sieltä pitäisi tulla 24 volttia. Ja mä ruuvailin nämä kiinni. Ja sitten mä käänsin tuosta yleismittarin päälle. Ja mittasin tuolta navoista. Ja se antaa 53,9 volttia. Joka on yli tuplat siihen nähden, mitä täällä olisi oikeasti tarkoitus tulla. No, hetken aikaa piti pähkiä ja kerkesin jopa soittaa myyjälle. Onneksi mulla oli muutakin kysyttävää, niin ei tullut ihan niin tyhmä olo. Mutta sitten sitä mukaan kun tulee vanhaksi, niin alkaa nähdä vähän huonosti näin lähellä olevia tekstejä. Mä oon kääntänyt tämän volttia vaihtovirralle. Heti kun tämän kääntää tasavirralle ja mittaa uudestaan, niin tadaa, meillä on 24,8, joka on hyvin lähelle se, mitä sieltä pitäisikin tulla. Eli 24 voltin järjestelmä, jos sieltä tulee tasan 24 volttia, niin se ei ole enää ihan hirveän hyvässä latingissa. 24,8 on muistaakseni jo aika lähelle täyttä. Saatan valehella, tarkistan asian. Mut näin pienestä se voi joskus olla kiinni, että miten hommat sujuu. Semmoisia hommia oli tässä 6. jaksossa. Niin kuin näkyy, niin ei tää mikään Scramsöö ole.
Kaikkea sattuu ja tapahtuu, mutta kaikesta myöskin näyttää ainakin toistaiseksi selvinneen. Ei haittaa, vaikka vähän ruuvit katkeilee ja jännitteet näyttää väärin. Kyllä tämä homma etenee ja kyllä tästä valmista vielä joku päivä tulee. En tiedä vielä mitä tehdään ensi kerralla. Siihen mennessä mä oletan, että mulla on esimerkiksi tuo septisäiliö yhtä lailla asenneltuna kuin tämä harmaavesisäiliökin. Siinä on hyvin samanlainen prosessi. Samanlaiset asiat. Pikkusen erilainen pumppu tulee, mutta se nyt ei ole mitenkään relevanttia. Sitten mä alan vetää niihin putket paikalleen silleen, että siellä on periaatteessa toimiva viemärijärjestelmä, jonka voi sitten halutessaan myöskin tyhjätä niillä pumpuilla. Totta kai pumpuilta puuttuu vielä sähköt ja kytkimet, että se ottaa vielä aikansa ennen kuin ne on ajokunnossa. Mutta tämmöisiä tällä kertaa. Laittakaa kommentteihin, jos on jotain mitä haluatte erityisesti nähdä, minkälaisia hommia täällä tehdään. Täällä on kuitenkin paljon semmoista, mitä mä en ole missään vaiheessa näyttänyt. Mä oon paljon enemmän keskittynyt niihin lopputuloksiin. Niin kertokaa mitä haluatte nähdä. Mä kyllä teen sitten videoita sitä mukaan, kun vaan toiveita tulee. Mut kiitoksia seurasta tältä kertaa. Ensi kerralla taas sitten jotain muuta. Se on morjens.